Jees. No niin. No niin. Löysin. Come on, Gordon, crank that thing. Ah. Those phones haven't worked in years. Great. Okay, let's get to the train yard before the Citadel blows. Tässä on Nikola sulle juotavaa. Finally, fresh air. Oh my god. Strider's really out to land on this place. Destructive pulse forced a damper on the entire network of linked Citadel reactors. Thus, for the time being, I believe that all Combine portals have completely, as well as all communication systems based on that technology. Completely cut off. Combine forces currently stationed on Earth are now isolated, stranded. However, this is most likely a temporary state of affairs. As we once learned to our dismay, even the relatively tiny fracture at Black Mesa gave our enemies an opening which they were able to force ever wider as they poured through in greater and greater numbers. In addition to the completely xenotheric species, there are many modified post-human allies still remaining on Earth who will be doing their utmost to re-establish lines of communication and supply with the larger forces. Even so, there is greater reason for hope now than at any time in the past decade. We have made, in secret, several technological advances which we will do our best to deploy in advance of the Combine's return. We continue to diligently assemble and train a new generation of scientists and technicians. For what the Combine fear the most is not any tangible human weapon, but our will, our intellect, our ability to respond selectively and rationally to every terror they turn against us. We place our firmest hope in the human spirit, even knowing how easily it may be shattered. We have all seen friends and family crushed by the Combine. Some of our neighbors have allowed themselves to be co-opted and purged of their humanity by the military machine. Milloin se nyt pitää turpansa kiinni? A most terrible fate. Still, I cannot overstate how important it is that we retain our humanity. Only this will allow us to hold together as we must for their inevitable return. And what is certain to be unimaginable return. Voidaan me kyllä jatkaa matkaakin. Niin. Ei tätä pakko kuunnella. I apologize for any inadvertent errors or omissions. As you can imagine, we have had scarcely time to record. Oho. What? They're looking for something. Probably us. Hello, man. Semmoinen puhe. Joo. Sä kuuntelit sen loppuun. Okei, täältä tulee kombinen erikoisjoukot. Reload.
Holy snap. Antlioneita. Tää tulee varmasti loputtomia, eikö niin? Saattaapi olla. Tasapainoilutehtävä. Täytyy jotain raskasta. Joo. Tää kivi. Ja se Henks pääsi sinne. Mitäs nyt, jos sitä juoksee vaan tosi kovaa ja sitten yrittää hypätä? Siinä ja siinä. Juoksi sen, niin mä pysyn tässä. Niin ja jos mä tuun tähän. Jos kova joku, niin mä pysyn tässä. Niin, jos me ollaan tässä painona, niin... Joo, mitä? Rami on armoton läski. Me ei kahden kappaleen riitä. Niin no joo, se on toinen vaihe. Tehdään torni näistä kaikista. Niin, jos vähän tonne edemmän tai tähän just. Aina kannattaa yrittää. Vai pitäisköhän alyksi saada tänne jotenkin? Se vahtii oveen. Mä pääsin. Aivan. Noin, nyt se on tuli on pois. Joo, mitä vaan. Mitä vaan, että tarpeeksi ajoissa.
Nyt voi tulla tänne, missä oli tulipalo. Through here while that sniper's covering the street. Niin ei ole granaatteja eikä mitään. Mä saisi tota. Mut meillä on palloja. Ottakaa noita palloja ja isketkaa sitä snipua niillä. Niin joo, totta. Kerron tuon ihan ylhäällä. My leg! No, on testata. Kestä. Ei se pöytä kestä. Kestänytkään. Pistellä hiilejä mulle. Ei oo yhtään. Yourself up. Pitääkö päästä lähemmäs? Out, squalling. If you dare say that's gotta hurt, I'll... Löysin granoja. Yes. Hui saakri. Takaa tulee palloja. Snipu hoidelta. Combine ground turret. Okei. Okay. Gordon, that sniper almost took my head off. Let me climb up and take a look at what we're walking into. Parkouria. Oh yes. Miks me ei osata kiivetä? Koska se, että me ollaan läskejä. Fortified up ahead. You run point, okay? I'll cover you from up here till you reach the far end. When the coast is clear, I'll catch up. Okay, looks like I can get that ladder down to you. Let me shoot out the latch. I might be a little rusty with this rifle. Let's make it some work there. Nope, guess I'm not. Sillä on granaatti sun takana, Henri.
siinä on myrkkyhämä. Toinen sniperi tuolla toisella puolella. Tulee on paljon. Annetaan sniperi hoidella vaikka. Granaatti. Oho. Aikamoista. Granaatti. Tää on hyvä, kun se räjäyttää kaikki kaverista samalla. Joo. Mikä lavalla varot tuota takana sniperi kanssa? Kompi ne turretti tuolla takana. Mä jumissa, mitä vittu? Päästä ympäri. Siellä on portakot. Vai hetki. Tultiinko me? Tultiin täältä. Niin joo. Olisiko tässä keskellä sitten jotain? Jos on laatikoita, niin vois yrittää rakentaa tosta tien yli. Mitä helvettiä tässä? Oh.
Mitä vittu tässä pitää tehdä? Onks tässä niinku skripti taas? Hyvin mahdollista. Missä hetkinen? Ei kun niin aluksi on toi sniperi, okei. Mä mietinkin, että... Tota joo. My god! Cover me while I reload! Olisikohan täältä sitten... Mitä vittu on? Tuo ainakin hyppää yli jos tossa on aidan vieressä. Ouch. Niin menee näitten kompineen kimppuun. Okei, ei hajoteta laatikoita tällä kertaa. Joo. Joo, Rami, mene vaan aikaa sinne. Onnistuuko? Ei jaa. Pääsin yli. No niin. Mikä toiko se oli se, mitä piti tehdä? Mitä piti tehdä? Mitä piti tehdä? Miten sä sait? Ei se toiko se oli, mitä piti tehdä. En tiedä. Niin kai. Tähän ainakin nyt aukesi tämmönen ovi tähän keskelle. Jotta Alyksi pääsee. Ovi kiinni, ovi kiinni. En mä tiedä, ei sitä varmaan saa. Nyt vauhtia sen touhuun. Glad that's over. Yeah. Oh god. Oho. Looks like the reactor's back on track for a meltdown. That transmission's going out after all. Tuleeko ydinräjähdys? But we really don't have time. Okay, let's get in. Come on. Yes.
Kuka yksi osoittaa tota noin läheltä tuolla flashlightsa, niin pistää silmään tota kädet silmään. Joo, se suojaa näkyään. Sä kiusaat sitä. Mä kiusaan. Täällä on muuten helttiä. Sieltä jäi. Combiner ARS saa täältä. Get away from the doors. Oh! Are you kidding? Nice. Oi, varokaa shotgunneri. Kombini shotgunneri tuolla. Se on aika OP. Lento. Okei, pystyykö joku ampuu noita antlioneita? Mä hoidan. Kaksi keskittyy vaikka tohon. Joo. Mä voin keskittyä tohon pomoon, niin... Siellä on medikkittejä ympäri kenttää onneksi. Tynnyrin vieressä oikealla yksi henki. Auton takana, sinisen auton takana yksi toinen. Ai, kuolin. He's done this before, he'll be okay. Kiva, kun mä spawnsin ihan tossa pomon vieneen. Ah, se jättää mua. Ah.
Se vuotaa verta, se on ihan heikoilla. Yksi vaan pistää jotenkin kumo. Joo. Eikö niin, niin tossa on tommonen joo. Konekivääri. Monen turre. Konekivääri. Niin sitten. Tästähän tuli Day of Defeatiin sitten toi liikuteltavat MG42 pesäkkeet. Sä pystyt preissaamaan sun MG42 tommoseen hiekkasäkkien päälle. Se kyllä hyvä modi. Ai täältä löytyy ammuksia. Okei, miss sitten. Pitäisikö taas koota tohon? Ei tohon kai. Sitten jotain. Vahva ehkä. On täällä laatikkoja. Joo, täällä on yksi roskapenttä tuolla jo. Okei, mä voin hoidella noita antlajoneita sillä aikaa. Crouch-hyppyä tarvii. Pääsee eteenpäin ollenkaan. Kyllä kun se näkymätön seinä ainakin tossa äsken. Tuo on mäkä sitten jää korkeammalla tai jotain. Tuolla on kyllä pääsee tän aidan jälkeen tonne tunneleihin, että kyllä tästä pitäisi luultavasti päästä. Olisiko sitten joku toinen kohta? Onko se täällä oikealla sitten? Tää näyttää, niin tää näyttää vähän matalemmalta. En mä tiedä. Kelaanko siitä? Jää, nyt se hajossa laatikko. Boksi rikkoontu. Otatte niitä tää auto siihen ensin. Jos saat sen laatikon siitä pois tieltä, niin... Noin. Hehe.
onnistuu. Tässä sen kääntää sen laatikon toistettua. Kato, mä blokkasin tonne. Blokkasin tonne ettei spawni. Nice. Ups. Kuolin. Löysikö se jotain? Autoromuja lisää. Nyt aktivoitu joku, checkpointti ilmeisesti. Ui, mit mä kuulin? Avas portin. Mitä me tehtiin oikein? Oliko se vaan niinku, että se tota, skriptii vakastaa jotain tämmöstä? Jep. Et parkoudit. Tänne vaan. Se oma. Se oma vissi. Joo. Miina! Se oli komea. Ootteks te kunnossa? Ne katsotaan tuo tuon puoleen. Elvytystä. No niin, ja heti aluksi menee heti ainoan vapaan olevan miehen syliin. Kyllä, kyllä. Kaks minkä kuolee, niin se menee heti. Se pisti mut ryömimään täällä näin tunneleissa. Ei, että. Jotain likasta taas teillä mielessä. Sillä free kamera vie kaiken lisäksi. Jaha, jaha. Täällä olikin väärä. Ai menti ylös. Miten se ylhäällä oli? Joo, se oli väärä. Jotain ainakin tipahtaa takaisin alas. Joo, jatko vaan suoraan siitä kanavaan. Tässä on... Oi, tässä tuuletti tunnistimia. Joo, ja tässä on niinkun... Onks se... Ne oli... Pääsittekö te eteenpäin? Ja ne oli C4-osia ilmeisesti, joo. Siitä vaan kato suoraan meet eteenpäin sinne vaan ja sitten vasemmalle. Te räjäytitte ittenne jo. Me tota vähän tyhjennettiin sitä... Joo, siinä on vähän verta siinä lattialla, että kahden kapinallisen jäännökset, sanoisinko. Oho, jaa. Blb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 l
Mä tiputtelen alas, otin meskitin ja sotin yhtiön kanssa. Juu, näistä mä olin kielen vaan laskellut. Mä käytän barnacleja hissinä. Sano milloin mä ammun. Sano milloin mä ammun. Mä ammun sen. Aika nice. Valitettavasti mä jumitan nyt tässä näin. Hmm.
Tääköhän tänne? Täällä löytyy. Follow me. Mä tulin sieltä. Mä tulin. Aijaa. Joo. Pääseekö tästä sitten eteenpäin vielä? Ah, niin tää menee, eikun niin, tää menee tähän. Joo. Tuolla on tikkaa tässä toisella puolella. Siitä. Mitäs siellä käy? Kaikki on rakastamaan platformausta. No tommosen horde mode osioillakin kyllä ei oo mitään valittamista. Tota, pääseköhän tonne asti? Ei. Oh, piti sanomani, että ei pääse, mutta... Helvettiin pääsee ainakin. Voi paska. Täällä on miinoja aika hyvin. Jas. Oho, mä menin väärään suuntaan, huipas. Eikö menit just oikeeseen? Tää on ihan oikee reitti. Kas niin? Täällä on... Varokaa! Paljon räjähtävää. Nyt on... Joo, nyt jos joku tuolla räjähtää, yksi juttu tuolla räjähtää, niin se on sit siinä. Nonne. Tää meni ihan ammattimiehet asialla. Mennäisin kahvikupi. Täällä on räjähde ovessa. No niin, nyt kaasuryhmä. Flashbangi sisään ja menoks. My leg. Vetäkää tää töpseli seinästä. Done. Ahua kuoli. Sami, eiku? Juu. Ahua tässä on kuoli. Ah, okei. Okay. Joo. Nyt on virrat poikki, ni. No, se oli liian myöhä. Täällä sataa flippenin osia. Missä et crossbowi? Oi mäkin haluan. Mä sain vaan sen jotenkin. Joo, mulle tuli kans crossbowi. Se on oma. Hetkinen, missä me ollaan? Kaupungilla. Onko me Venäjällä vai? Tää on... Jotain Itä-Eurooppaa joo. Tää on varmaan City 17. Vaikka. Joo, City 17. Katos. Ja mitä ladat... Ladat paljastivat.
Mulla on toi venäjän kieli. Spasiba. Spasiba. Täytyy kyllä sanoa, että Escape from Tarkov on todella hieno. Täällä on haulikaamuksia muuten, jos haluatte. Onko se sellainen, mistä Nikola tykkäis? Joo, ehdottomasti kyllä. Se on niin vaikea kuin oleva. Mä en ihan olettanut todella tuommoista rynnäkköä. Ordemone. Alyksi hoitaa.